keskustaan tällaisen Richardille, Richard Kriegille, Richard saa hyvän syötön varmasti kolmosen sisään, kun Krieg jo toisessa päässä jää kaarenut pieleen vapaasti, Krieg ottaa kolmosen kahden pisteen arvoisesti, kun Morris Krieg ajaa jo toisen päähän, ottaa Jossi edestä työtä. Richard, ei puolesta Richardilta, heittoa pois ilmeisesti, sitä heittoukkaa ei ole, rullausuhka on 30. Kolme pisteen heitto yritystä, josta neljä sisään tässä viime aikojen pele. Heitto puolustaa. Peltoa tulee heitto vapaasti sitä. Sieltä lähtee heitto ilman auttuu vilkas. Nyt on peltoa hetken aikaa vapaana, mutta ei. Saa ratkaisua aikaan. Cream. Tätä on pakistus. Vapaaksi palopetaan kuitenkin Turjalla laitaan. Nyt olisi tärkeää laittaa sisään. 63-60 tilanne. Ja tästä on tulossa samanlaiset kuntaiset jo pelin ensimmäisessä kohtaamisessa. Marraskuussa ei ole nyt loppu. Cream. Ja laitaan kertalla. Nostaa kaksi pistettä. Jennings on aivan vapaana ja nyt pitää jo pikkuin, mutta todella vaisu tuo palloa ylös. Ottaa siinä heiton ja vastaansa, joka pystyy häiritsemään siitä muutaman sekunnin pois tuosta pelistä. Ja näin hieno syöttö sieltä Kriegiltä. Krieg lähtee kiertämään ja pyrkii ajakin siihen pallon hänelle toimittamaan. Ja nyt on mielipaikassaan Pari Peltojangas. Saa sitä etua muodostettua ja Ville Turjalle vapaa. Mä käyttää hyökkäys, kun on aivan loppuun tämä pelikello maksuma. Pitää kuitenkin ne Kriegin. Krieg kokeilee metrikaaren takaa ja onnistuu. Saa kaksi pinnaa. Morris Krieg lähtee kolmaseen toiseen. Keskiarvoilla tehnyt tehoja. Toisessa päässä Travis Jennings. Syöttää Virtolalle ja Virtola nostaa kaksi pistettä Krieglle. Krieg lähtee hyppyheittoon ja naulaa toista pistettä kasassa. Krieg lähtee kolmoseen. Sieltä kolme pistettä. 12-15. Krieg ottaa kolme pisteen heiton omasta